Etelä-Afrikkaan joukkue 9.02.4 ajalla. Nyt sitten vaan mietitään, että onko niitä hukkaan vai eikö. Daniela, Slovakian kapteeni on aloittanut. Ja René is still waiting for Marlies. It takes some time, but they know what they do. Vähän aikaa, mutta he tietää just mitä he tekee. Ja he ovat satsanneet siihen, että muut hätäilevät ja sotkevat pelinsä. He tekevät tarkan kunnon työn ja ovat yllättäjiä. Sveitsin kapteeni on altaassa. Swiss Reptin esille.